Ja se menee tuulekin jossakin. Onko se joutsenia? Joo. Joutsenet lähteneet, niitä oli. Vielä 50-luvulla meillä Suomessa oli laaja valikoima omenalajikkeita, muutama sata, mutta sitten kaupan ja maa- ja metsätalousministeriön yhteispäätöksellä päätettiin, että kauppalajikkeita pidetäänkin enää semmoinen parikymmentä. Ja se taas aiheutti sen, että taimituotanto näiden maatiaislajikkeiden osalta pikkuhiljaa hiipui ja niitä ei ollut enää saatavilla. Näin meinasi kadota valtava määrä arvokasta omenaperimää Suomesta, mutta onneksi nämä puut kuitenkin olivat vielä elossa ja kasvamassa ja eri puolilla maata ihmiset on lähtenyt sitten pelastamaan näitä vanhoja omenapuita. Me lähdettiin kiertämään Pohjois-Suomeen ja etsimään Pohjois-Suomen puutarhoista kaikkia vanhoja omenapuita, jotka on kestänyt nämä kovat pakkastalvet, sotatalvet, 80-luvun kovat pakkastalvet, jotka on tappanut ympäri Suomen valtava määrä omenapuita. No, näiden patriarkkapuiden joukosta löytyikin sitten näitä vanhoja nimettyjä maatiaislajikkeita, mutta ehkä kaikkein mielenkiintoisinta oli se, että sieltä löytyi myös tavallisten ihmisten siemenkylvöstä syntyneitä erittäin onnistuneita huippuyksilöitä. Joista tässä on yksi hyvä esimerkki. Vilma Remes on aikoinaan nuorena tyttönä kylvänyt ilmeisesti perkiuksen siemenestä tämän omenapuun, joka tuottaa erinomaisesti satoa vuosi vuodelta ja on kaiken lisäksi itse pölyttyvä. Joo, ja tämä antaa mehulle hyvän punaisen värin ja tuoksuvaa omena. Näyttää siltä, että tästäkin Vilman kylvöstä niin on syntymässä uusi Pohjois-Suomeen soveltuva omenalajike ja me on annettu sille nyt nimeksi Vilman punainen. Ostettiin omenoita ja niistä otettiin sitten ulkolaisia omenoita kai ne oli, että illekin noita siihen aikaan ollut kiurupeillekään suomalaisia omenoita olemassakaan kaupassa. Omenoita, niitä otettiin ja kylvettiin ja sitten se rupesi kasvamaan ja sitten se oli semmoinen, olihan se vissiin parimetrinen, niin se koira söi sen, kun pistivät sen kiinni siihen omenapuun taimeen ja se jyrsi, että kanto jäi vaivon, se siitä rupesi kasvamaan sitten. Terve. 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 Onko tässä vielä? Samaa porukkaa. Samaa porukkaa. Terve. Terve. No niin. Pistetäänkö vettä ensin? Ainakin meillä aina laitetaan. Joo, laitetaan vettä ja vähän pohjalle lisää multaa. Joo, mä ajattelin kanssa, että se menee vähän. Mä aloin mustaako tuo kanssa vähän nyt ammattilainen. Että annetaan sen pehmeänä sen pohjan ja laitetaan siihen ja sitten saa teidän poikakin juosta vapaammin. Ihan kohta. Kädet mullassa, sitten voi. Joo, sitten voidaan puhua tästä. Niin. Sitten saa lapsetkin mehua. Eikö se ole mehua laitettu vai? Kyllä, tuo varmasti. Joo, niin saadaan kaikki, laitetaan vähän tästä ja pidätkö sä kiinni siitä? Joo. Niin laitetaan, se on vaan niin, että mulla on vaan ilo keväällä ja syksyllä niin laittaa kuntoon se, kun mä just sen paras aika niin ollaan täällä, niin me tavallaan toimitaan tuttavien kesäpuutarhoina. Siinä se on omistuksessa vielä meillä, mutta Missä ja hoidossa Marjaniemessä tuolla se oli. Joo. Että Murmanskin ratatyömaalta tuli niin, omenoita niin, ja äitis pisti niistä sitten siemeniä. Niin, panneet sitten niitä siemeniä itämään ja siitä niin sitten on tämä peräisin sieltä. Että se on kuin pohjoisessa, se on sitten kasvanut siellä. Tämä on kyllä kiinnostavaa tietoa. Niin, että siinä saa jäljittää sitten, jos mä en ole monen 10 vuoden taakse. Saaneet. No, nämä on sillä tavalla, että minun mummo on tuossa mökissä, niin on Saarioista lähetti tyttärensä näitä jouluomenia ja mummo pisti sitten niistä omenista, kun oli kypsiä siemeniä, niin pisti multaan niitä keväällä ja sitten myöhemmin kasvima oli tässä, niin sen kasviman reunaan ja sitten niitä aina harventeli aina sitten ja levitti aina vähän leveämmälle sitten. Ja Ensimmäisenä pistää silmään, että täällä on tasan 2 latvaa. Et nyt pitäisi päättää, kumpi sen latva on ja toinen ottaa pois. Minä jättäisin tuon ehkä latvaksi. Se näyttää jotenkin vahvemmalta ja tämän kokonaan pois sitten. Tuosta myöten vaan. Ja sitten samoin tämän tapin voi ottaa pois. Minkään näköisiä tappeja ei kannata jättää. Ne rupeaa lahoamaan ne tapit.
Se ei oikeastaan paljon muuta olekaan, Ei kun tässä tuo toisen oikein latva ottaa pois. Niin, tässä on vähän liian tässä on- läkekkäin nämä oksat. Niin ne on, Niin, että, niin on. että voisi ehkä tuon ottaa vaikka pois tuosta, tuon alemman, niin se ei tule tasan samalle puolelle kuin tuo Aika toinen. hyvin. Niin, tiellä on nyt tätä omenaharrastusta ollut, kun tuossa on naapurissa punakaneeli ja tuossa on Malmilla on hirveän iso tarha. Oliko se nyt niin, että tiellä oli sitä kerhoneuvoja porukkaa käynyt antamassa tätä omenaa? Kyllä on. Ja kaikki nämä marjapensaat, mitkä tänne on kanssa istutettu, niin ne on kerhoneuvojiin aikaansaannosta. Joo. Niin, että Tiellä on ollut niinku semmoinen ihan harrastunut emäntäporukka tällä kylällä. Kyllä. Ja just näitä yrttiä ja kasvitarhoja, että Joo. sille on tullut sitä opastusta. Joo. No, tämä omenapuu on istutettu siemenestä joskus 50-luvulla ja tämän lajikkeesta ei ole kyllä täyttä varmuutta. Että Jos se on siemenestä tehty, niin se on silloin todennäköisesti jonkun peltosalmen imellä siemenestä tullut. Eli sille voi antaa ihan oman nimen. no tälle varmasti voisi antaa, että mummo tätä väittää, että tämä on sokerimiro, mutta siis sokerimirohan tämä ei ole. Joo, kerro vaan. Niin, minä tämän luumun taimenen olen saanut sellaisesta henkilöstä kuin siikalainen Helvi. Ja Helvi kertoi äitinsä tuoneen joskus Heinävedeltä Valamon luostarista, että sieltä tämä lajike pitäisi olla lähtöisin. Ja olenpa tästä luumusta tekassut viinitkin ja hyvällepä ne on maistunut. Oikein tumma, kaunis, porelava viini on tullutkin. Että tällä lailla. Joko sä maistelit muita? En ole vielä maistellut. No ei ne hassuman makuisia. Me ei oo vielä poimittu, kun me vielä kasvu. On me maistettu tänne. Saa ehkä kypsyä vielä. Niin, jos ei tulisi kylmät kovin pakkaset, niin saas ne vielä olla. Tuollahan on se vanha puu, jossa on väkenyt omenat. Se ei ole, ehkä onkohan se talvilajikki. Onko täällä Puolangalla kellään muulla omenata, tiedätkö? Tuossa on ainakin tuossa kylällä. On niitä varmasti. Vanhoja puita. Vanhoja puita. Hyvä sitten tämmöinen kuin pyhännän herkku. Ai jaa. Tämä on kovempi, eli tämä kestää sitten jonkun verran varastointia. Nämä eri lajikkeet ja onko näissä jotain risteytyksiäkin tehty? No näistä aika monet on ihmisten ihan vaan itse siemenestä kasvattamia. Ai jaa, joo. Koska siemenestä kun kasvatetaan omenapuuta, niin sieltä voi tulla vaikka minkälaisia aarteita. Sitä ei vaan etukäteen tiedä, mitä sieltä tulee. No, meillä on Nyt sotkamassa tämmönen pehmeä kesäomena, jolla me ei ole vielä nimeä keksitty. Ja tää on muuten sitten erään vanhan emännän siemenestä kylvämä omenapuu. Paljonko tästä oli tullut ohjelma? Tähän saakka on 34 sankkua kerättyjä ja täällä on vielä eräskin sankko. Ei varmaan 9:30 hyvä, jos mahtuu nuo, mitä tässä puussa on vielä jäljellä. Tuuli on aika paljon niistä tiputtanut kyllä, mutta kyllä niitä on kerätty ihan suoraan. Ja sitten suoraan syödyt on vielä asia erikseen, ne ei ole edes mitassa mukana. Meidän muistivirkeisyksi, milloin tämä syntyi? Tämä on tähän istutettu vuonna 1958, mutta onhan se ollut muutamia vuosia vanha. Se on Hyvinkäältä Veikon veli tänne laittanut, oli sen opiskelu aikoinaan, että onhan se 50-vuotias tämä puu jo. Pielaveen pitäjän Sävien kylä ja Saksa talo. Justiinsa. Ja teillä on tässä tämmöinen ihan ikivanha omena. Tämä on tietojen mukaan noin 100 vuotta vanha tämä. Tässä meillä oli paljon tämmöisiä vanhoja puita, mutta näitä 2 puuta on säilynyt, näitä vanhoja puita. Ja silloin muutamia vuosia sitten, kun oli se hirmu kova talvi, niin tämä vaan säilyi, vaikka kaikilta muilta palettu. Ja meiltäkin nämä nuoremmat puut palettu silloin. Tässä nyt sitten iso vihreäksi nimetty omena Kauppilanmäestä Vieremältä. Ja minä olen tätä oman nyrkkini kokoiseksi jutellut, mutta onhan tämä niinku vielä isompi näköjään nuoressa puussa. Joo, tämä Pohjois-Suomen omenakartoitus oikeastaan käynnistyi 1997, jolloin Ylä-Savosta kuulutettiin kaikkein
isoimpia omenoita tuottavia puita. Ja sellainen puu löytyi täältä Kauppilanmäen kylästä Hoikkalan tilalta. Se sai nimekseen iso vihreä, koska sinä vuonna se jäi vielä vihreäksi, mutta myöhempinä vuosina huomattiin kyllä, että se tekee myös tämmöistä punaista poskea jonkun verran. Mutta joka tapauksessa tämä on edelleenkin se isoin omena, mitä pohjoisen puut tuottaa. Eli sekin on myytti, että pohjoisessa omenet olisi aina pieniä. Sitten tämä keltakaneeli, jonka voi tunnistaa tietysti paitsi tuoksusta, tästä kaneelituoksusta, niin siinä on vähän tällaista punakeltaista viirusuutta poskessa. Sitten kaneeleillehan on tyypillistä tämä, että on oikein voimakkaat nämä kyhmyt tässä silmäkuopassa. On hyvä. Tätä voisi syödä vaikka minkä verran.